Jos nämä eri taajuudet ei ole balanssissa, niin ihmisen korva saattaa kokea sen sellaisena, että se tulisi lujempaa, mitä desibelimittari näyttää. Ja sitten taas toisinpäin, eli voi olla niin, että vaikka desibelimittari joskus näyttää, että se tulisi aika lujaa, mutta jos kaikki on sopivasti harmoniassa ja balanssissa, niin ihmisen korva ei välttämättä koe sitä epämiellyttävänä. Onko joku joskus sanonut sulle, että sä soitat liian lujaa? Tai ootko sä itse kenties miettinyt, että mä todennäköisesti soitan liian lujaa, mutta mä en osaa tehdä sille mitään? Siinä tapauksessa tämä video on sulle, koska me katsotaan nyt, että mistä se voisi johtua ja mitä sille voisi tehdä. Vinkki numero yksi on se, että sun kannattaa opetella erilaiset lyönnit. Jos sä oot tähän mennessä soittanut pelkästään yhdellä tavalla, eli sulla on käytössä vain yksi tapa lyödä, niin silloin sä et pysty soittamaan hiljaa. Kapula voi lyödessä lähteä ihan korkealta, eli tämä kapulan kärki voi olla siellä ihan kohti kattoa, tai sitten se voi olla siinä puolessa välissä, tai aivan tuolla lähellä sitä lyöntipintaa alhaalla. Ja nämä on tämmöisiä erilaisia lyöntitapoja, joita kannattaa harjoitella. Varsinkin tämä viimeinen, eli se, että se oikeasti se lyönti lähtee pelkästään siitä parin sentin päästä kalvosta, niin se voi olla semmoinen, mitä sun tarvitsisi harjoitella tosi paljon. Sitten kun sitä lähtee oikeasti harjoittelemaan systemaattisesti, niin se todennäköisesti tulee näkymään siinä, miten lujaa sä lyöt. Ainakin tarvittaessa sä pystyt lyömään sit hiljempaakin. Ja toinen vinkki, mikä siihen liittyy, on se, että siihen ei tarvi ladata kaikkea voimaa, mitä sulta löytyy. Mä tykkään itse siitä, että kapulassa on paljon liikettä, eli se kapulan kärki seilaa tosi reilusti ylös alas. Mutta siitä huolimatta mun ei tarvi ladata kaikkea voimaa, mitä musta löytyy, vaan se pelkkä liike on jo itse asiassa riittävä monesti siihen lyöntiin. Totta kai tietyissä tilanteissa, jos mä haluan oikeasti isoa ääntä, niin sit mä laitan vähän enemmän voimaa sinne. Mutta se, että sä saat siitä hyvän soundin, niin se ei välttämättä vaadi mitään voimaa. Vaikka rummut onkin lyömäsoitin, niin siitä huolimatta tämä ei ole mikään hakkaussoitin. Se voi olla vähän semmoinen harhaluulo, että tässä tarvittaisiin erityisesti voimaa. Eli opettele nämä pienet lyönnit tosi hyvin. Sä voit soittaa singlejä, tuplalyöntejä, erilaisia rudimentteja nimenomaan tuolta alhaalta. Ja kannattaa joskus ottaa myös joku jalkaostinaatto sinne alle, jotta sä sitten voit löytää tavallaan sen, että jos sun jalat tekee jotain, niin se ei vaikuta sun käsiin heti sillä tavalla, että sä lähdet soittamaan jotenkin isosti. Kohta numero kaksi liittyy itse asiassa settibalanssiin. Yksi miksaaja sanoi mulle kerran, kun juteltiin siitä, että tuleeko miksatessa se musiikki sieltä lavalta liian lujaa ja miten yleisö kokee sen ja minkälaiset desibelirajat siellä on ja kaikkea tällaista. Niin tämä miksaaja sanoi mulle, että itse asiassa, jos nämä eri taajuudet ei ole balanssissa, niin ihmisen korva saattaa kokea sen sellaisena, että se tulisi lujempaa, mitä desibelimittari näyttää. Ja sitten taas toisinpäin, eli voi olla niin, että vaikka desibelimittari joskus näyttää, että se tulisi aika lujaa, mutta jos kaikki on sopivasti harmoniassa ja balanssissa, niin ihmisen korva ei välttämättä koe sitä epämiellyttävänä. Ja tämä sama asia itse asiassa pätee vähän tuohon rumpusettiin. Että jos ei se ole sillä tavalla balanssissa, jos joku soitin, yksittäinen instrumentti tästä meidän rumpusetistä, jotenkin tulee väärällä tavalla liian lujaa sieltä suhteessa muihin, niin se ei kuulosta tasapainoiselta ja ihmisen korva voi kokea sen jotenkin epämiellyttävänä. Ja mä en nyt sano, että se pelkästään olisi näin, mutta tämä oli mun mielestä erittäin mielenkiintoinen ajatus. Ja esimerkki siitä, millä tavalla tämä voi ilmetä, on vaikka se, että sä soitat sympaaleita liian lujaa. Ja sehän on hyvin normaalia, koska sympaalit on semmoiset soivat. Ja jos sä soitat paljon vaikka haitsuun ja sitten siirryt siitä samalla tavalla soittamaan raidia, niin totta kai se voi tulla tosi paljon lujempaa kuin mitä haluaisi. Eli rumpusetissä on itse asiassa monta eri soitinta.
ja niitä kaikkia tulisi lähestyä vähän eri tavalla. Sun kannattaa vähän miettiä sitä, että kuinka lujaa näihin raidiin tai crashiin lyödään. On hyvin yleistä, että ne tulee liian lujaa. Eli se, mitä sä voisit vaikka tehdä, on se, että sä soittaisit jotain simppeliä komppia. Pyri pitämään passorumpu ja virveli koko ajan tietyllä volatasolla ja säätele sitä sun oikeata kättä. Soita välillä niin hiljaa kuin sä ikinä pystyt, pitäen samalla kuitenkin se muu asia siellä, pasari ja virveli, samalla tasolla, että sä et lähde niitä hiljentämään. Eli toimit vähän niin kuin omana miksauspöytänä siinä, että kokeilet sit, pystyksä soittaa hiljaa sillä, ilman että se vaikuttaa näihin muihin. Sitten taas välillä lähde kokeilemaan, lyömään vähän lujempaa ja seilaa siinä ja kuuntele itseäsi, miltä se kuulostaa. Ja toinen, mitä sä voit tehdä, on se, että pistät vaikka jonkun äänittimen. Äänität sitä omaa soittoa vaikka ihan puhelimella ja teet samalla tätä harjoitusta, mistä mä puhuin. Ja sit sä voit kuunnella jälkikäteen sen, että millä tavalla se vaikuttaa siihen kokonaisuuteen. No, tää on myös aika musatyyli juttu tietysti. Jos sä soitat vaikka ihan jatsia, swingiä, niin raitsymbali ja haitsu on ne tärkeät jutut siinä. Ja sitten taas virveli ja basari, ne on enemmän semmoista pientä maustetta siellä taustalla. Sitten taas jossain perus pop-rockissa basari ja virveli on itse asiassa se, mikä tulee tulla selkeästi. Ja sit sä voit vähän miettiä sitä peltiosastoa, että millä volalla sä soitat sen, mutta se on se pohja siellä. Eli riippuu täysin myös siitä, että mitä musatyyliä sä kulloinkin soitat ja mikä siihen sopii. Jos sä oot saanut hyötyä tähän mennessä tästä videosta, niin muista painaa peukkua. Olisin tosi kiitollinen siitä. Kohta numero 3 liittyy vähän tähän samaan, mistä mä puhuin, mutta pikkasen eri näkökulmasta, eli rumpusoundit. Jos sulla on vääränlainen soitin väärässä musatyylissä, niin se ei tule oikein kuulostamaan hyvältä. Jos esimerkiksi sulla on joku semmonen tosi heavy bing bing raidi jatsissa, ei se kuulosta hyvältä, ei se sovi siihen musatyyliin. Ja silloin tämä rumpusoundi on itse asiassa se, mikä häiritsee siinä. Ja totta kai se voi olla niin paksu pelti, että se ihan sen takia, että vaikka sä yrittäisit hipoa sitä, niin se tuntuu, että se räjähtää naamalle. Eli toisin sanoen, sulla täytyy olla oikeanlaiset instrumentit siihen musatyyliin, mitä sä soitat. Ja jos sä oot epävarma, että minkälaiset pitäisi hankkia, niin kannattaa ehkä hankkia vähän semmoiset all-around-symbaalit, mitkä ei ole niin selkeästi profiloitunut jonkin tiettyyn tyyliin. Ainakin silloin, jos sä soitat monenlaista musaa. Mut just se, että sä voit hankkia itsellesi vaikka sellaiset symbaalit, mitkä kestää vähän sitä volaa, että ne ei vaan lähtökohtaisesti lähde ihan niin isosti soimaan. Ja vaikka mä sanoisin, että tärkein asia, millä sä voit vaikuttaa siihen, on ihan se sun oma soittotekniikka ja se, että sä harjoittelet sitä hiljempaa soittamista, niin silti on tilanteita, missä sun ehkä täytyy turvautua suteihin tai rodeihin. Eli vaihda ne kapulat johonkin sellaiseen, mikä ei tuota sitä ääntä niin paljon. Jos sä oot esimerkiksi jossain tosi kaikusassa tilassa, kirkossa tai jossain salissa, missä on ihan älyttömän paljon kovaa pintaa siellä kaikupohjaa tai lasiseinää tai jotain sellaista, niin voi olla, että sä joudut turvautumaan näihin. Mutta täytyy sitten aina muistaa se, että se vaikuttaa jonkun verran siihen rumpusoundiin. Sen takia, että se vaikuttaa siihen rumpusoundiin myös, niin se ei välttämättä ole aina se paras vaihtoehto. Se, että sä laajennat sun teknistä valmiutta sinne hiljempaa soittamisen puolelle, ei voi olla koskaan huono juttu, joten panosta siihen. Ja jos sua jäi mietityttämään joku asia, mitä mä en tässä tuonut esiin, niin kirjoita tuohon alle vaikka jotain kysymyksiä. Ja jos sä haluat tietää, millä tavalla sä voit parantaa vaikka näitä sun eri lyöntejä ja opetella niitä, niin mä laitan tuohon videon kuvaukseen myös linkin yhteen videoon, minkä sä voit katsoa ja siitä opetella vaikka näitä tekniikkajuttuja, mistä mä puhuin. Ja yksi asia, mikä liittyy myös siihen, että millä tavalla sä pystyt käyttämään sun kehoa sillä tavalla tuossa setillä, että se olisi mahdollisimman luontevaa ja pystyt myös soittamaan tarvittaessa hiljaa, niin on soittoasento. Ja siihen sä voit katsoa ton videon 5 vinkkiä soittoasentoon liittyen. Kiitos, kun olit mukana tällä rumputunnilla. Toivottavasti me nähdään seuraavalla. Moikka!